Tässä kun hiihtolomatunnelmissa elellään tällä hetkellä, monilla hiihtolomaviikko alkaa olla jo takanapäin ja toisilla onnellisilla se on vasta edessäpäin, niin yhtä kaikki hiihtotunnelmissa tänään, sillä kyseessähän on kansallinen hiihtopäivä. Ja juuri tästä syystä kollegani Merta Ranta onkin, voisiko sanoa, sivakoinut hiihtoladuille, joten Antsa kertoi nyt tarkemmin, että missä on tällä hetkellä. Are you listening? Damn. Urheilualueelle. Valitettavasti olen tähän mennessä ehtinyt vasta vetää hiihtovermeet päälle. En ole vielä sivakoinut, mutta tervetuloa myöskin Topi Kiljunen Suomen ladusta. Kiitos paljon. Kansallinen hiihtopäivä. Kuinka paljon se liikuttaa hiihtäjiä ympäri Suomea? No kyllähän tämä on, niinku, voisi sanoa, että tämä on hiihtäjien juhlapäivä tänään. Että tänään juhlitaan, tänään nautitaan niistä alkutalven kilometreistä. Ja tuossa tuli jo yhdellä herrasmiehellä tonni täyteen. Tuuletteli ja otin kuvat siitä, että kyllä tämä on niinku, tämä on hieno päivä ja tapahtumia on ympäri Suomen. Me Suomen ladussa järjestetään yli 60 tapahtumaa ympäri Suomen ja kaiken kaikkiaan voi sanoa, että 100 tapahtumaa on eri puolilla Suomea. Ja viime vuonna liikutti lähes 300 000 ihmistä, puhtaasti vaan kansallinen hiihtopäivä. Tämähän on kolmatta vuotta nyt järjestettävä tapahtuma. Sä oot itse Suomen ladun hiihto vastaava, niin sä jo tietysti lukuja kerroit, niin se kai kertoo siitä, että hiihto on aika kova sana tällä hetkellä. No on, ja kyllähän se näkee niin kuin tällä hetkellä paloheinässä kun ollaan, niin täälläkin, että miten paljon ihmisiä on ladulla. Ja kyllä, hiihdosta nautitaan ja hiihtoa harrastetaan nykyisin todella paljon. Ja mahtava, kun on tämmöinen talvi ollut, nyt vähän sää pikkasen pehmeni, mutta edelleen Helsinkiä myöten meillä on loistavat olosuhteet ja loistavat ladut. Se on hieno juttu. Hei, mennään vähän eteenpäin asioissa. Nimittäin Topi on tosiaan luvannut, että tässä antaa vielä pienen hiihtonäytteenkin, mutta puhutaan muutama sana välineistä. Meillä on Pertsan välineet, eli kaikille kotikatsomoissa, ketkä Pertsaa nyt haluaa hiihtää, niin annas vähän vinkkejä. Minkälaiset sukset kannattaa hommata, jotta ne on helpot aloittelijoillekin? No kyllä se tänä päivänä on tämä pitokarvasuksi, mikä niin kuin myy eniten ja mitä myydään todella paljon. Ja tämä on se perinteisen hiihdosuksi, eli ei tarvitse enää sitä pitovoidetta levittää, vaan tässä on tämmöinen karva, joka toimii siinä ponnistuksen potkuaikana vastakarvaa, eli antaa sen pidon. Ja luistoalueet on normaali luistava suksi, mutta hyvä, helppo pito siellä sitten. Joo, koska tämähän on se ikuinen riesa, niin kuin hyvin säkin varmasti tiedät, että monen hiihto aikana on kariutunut siihen jatkuvaan voiteluun. Niin nyt siitä on päästy tosiaan jo viime vuosina kyllä, täysin eroon. Ja se ehkä vaikuttaa myös siihen, että miksi hiihto on niin suosittua tänä päivänä. Käännetäänpä toisinpäin, kerro vähän siteistä, eli miten, minkälaisia siteitä ne ymmärtääkseni liikkuvat ja niitä voi vähän asetellakin nykyisin. No joo, siis tässä on siirrettävä side pitokarvasuksissa lähinnä kaikissa juurikin sen takia, että sieltä voi vähän säätää sitä eri keliin sopivaksi sitä pidon voimakkuutta tai luistoa sitten vastaavasti, että sidettä siirtämällä eteenpäin saat enemmän pitoa ja siirtämällä taaksepäin saat enemmän luistoa, mutta tärkeintä on se, että se suksi on lähtökohtaisesti valittu sinun omalle painolle ja pituudelle. Sen takia meilläkin on tänään suksitesti täällä paikan päällä. Niin tämä on hyvä vinkki tosiaan. Eli tavallaan kun nyt jos ajatellaan sitä tosiaan, että ihminen ensimmäistä kertaa lähtisi aidosti hommaamaan suksia, kyllä, niin se kannattaa tehdä ammattilaisten kanssa. Ihan ehdottomasti kyllä. Kyllä ammattitaitoiset liikkeet, joissa on suksia paljon hyllyssä, niin se on niin kuin hyvä lähtökohta siihen suksen valintaan. Ja tietysti tämmöiset päivät, niin näähän kannattaa hiihtäjien hyödyntää sillä, että kun nyt on suksia tuotu täälläkin paikan päälle, ja eri merkit järjestää kiertoita, niin lähtee silloin testaamaan sitä kalustoa ja sieltä voisi löytää sen itselle sopivan. Ja nyt kun puhutaan pelkästään perinteistä hiihdosta, niin kerropa vähän sauvan mitasta. Sekin on aina tärkeää, että tiedetään, että varmasti on oikeamittainen sauva perinteisen hiihtoon. No tärkeintä on se, että se ei ole liian lyhyt. Et monesti saattaa nähdä kuntohiihtäjällä, että se sauva on liian lyhyt ja silloin siihen työntöön ei saa voimaa. Eli perinteisen sauva on about sinne hartiakorkeuteen sopiva ja niin ammattitaitoinen liike kyllä osaa sen katsoa sopivaksi myöskin ja sitten tarvittaessa lyhentää. Ja mieluummin semmoisen vinkin on sanonut tänä talvena monelle kuntohiihtäjälle, että kun niitä uusia sauvoja ostatte, ostakaa jopa pikkasen ehkä pitkä sauva, niin sitä on aina helpompi lyhentää, kun sitä pitkää tai lyhyttä taas pidentää, että näin päin mieluummin. Ja sitten se, että jäykkä se saa olla. Ihan perus kuntohiihtäjällekin, niin sauvaan kannattaa panostaa sille, että se on jäykkä, koska sieltä saa sitten siihen hiihtoon myös vauhtia. Ja sitten vielä tärkeät jalkineet. Ei mennä enää mäystimissä, vaan mennään vähän toisenlaisissa jalkineissa. Onko näissä paljon eroa?
No, merkkikohtaisesti jonkinlaisia tietenkin eroja siinä, että minkälainen se lestin tuntuma on, että sitähän sieltä kannattaa ensimmäisenä lähteä hakemaan. Pitkälti tänä päivänä on kaikki niin sanottua, aikanaan puhuttiin SNS-NNN-normeista, niin nyt voidaan mennä sillä NNN-llä. Eli kaikki sukset ja monot lähtökohtaisesti sopii aika hyvin toistensa kanssa uudet välineet, että eka se lesti. Se mono tuntuu hyvältä. Haluaako, että se on lämmin? Vai minkälaista sitten sen puoleen haluaa sen mono osalta katsoa? Ja sitten Topi, kun lähdetään kaupoille, niin pitää olla massikin kunnossa. Niin minkälaisella satsauksella saa semmoisen hyvän perusvälineistön perinteisen hiihtoon? No kyllähän se valitettavasti hieman hiihto on välineurheilua. Pitää myöntää, ja jos tavallaan sitä kannattaa ehkä sitä hankintaa myös miettiä sitä kautta, että tehdä niitä hankintoja pikkuhiljaa. Totta kai jos kerralla ostat koko setin, niin sitten se kirpasee ja paljon. Mutta sitten kun ostat pikkuhiljaa, vähän säästät ja päivität jonkun asian uudeksi. Niin. Mutta sanon, että niihin sukseen kannattaa panostaa pikkasen korkeampaa hintaluokkaa, katsoa sieltä kuntohiihtäjä. Voi jopa hyvä aktiivi kuntohiihtäjä katsoa ihan sitä kilpakalustoakin, jos haluaa siihen hiihtoon vauhtia. Sauvaan panostaa ennen kaikkea. Mono, hyvä istuva, ehkä lämmin. Ja sitten vielä tärkeä asia tosiaan on toi, niin kuin sanoit, tuosta suksestakin kannattaa varmaan satsata, koska ihmisen paino yllättäen saattaa vuosien aikana muuttua. Niin, et siinä on esimerkiksi tuo liikkuva side, joka auttaa sen painopisteen muuttamisessa. Joo, sieltä löytää, pystyy sitä vähän säätämään, mutta hiihtohan itsessään semmoinen laji, että se paino pysyy hallussa. No niin, hei. Ja sitten tähän kauniiksi lopuksi, niin muutama vinkki perinteisen hiihtoon. Sukset jalkaan ja sen jälkeen Topi antaa meille pienet näytteet, että miten perinteisen hiihtoon lähdetään tekemään. Mitä pitää muistaa, anna lyhyesti, ennen kuin lähdet hiihtämään, niin mitä kannattaa muistaa, kun niitä ihan vuorohiihtoa? No siis hiihto kuin hiihto, tai sanotaan suksilla liikkuminen. Aina kun ollaan suksilla ja liikkuvalla, liukuvalla alustalla, pinnalla, niin tärkeä on se hiihtoasento. Elikkä monesti saattaa käydä niin, että polvet vetää lukkoon vähän sitä liukuvaa sukseen jännittäessä ja pelätessä, mutta rento fiilis polville. Vähän voi jo hyppiä siinä suksilla valmiiksi, tuo käsiä pikkasen eteen, niin sieltä löytyy se nätti hyvä hiihtoasento. Ja sitten tuo ylävartalo mieluummin eteenpäin. Tunne varpaille, se on niinku se päällimmäinen. Jos on kantapäällä, niin on istuva asento. Hyvä. Kiitoksia Topi näistä vinkkeistä. Mukavaa hiihtopäivää. Kiitos. Lähdessä antamaan pieni näyte tuonne. Ja tässä kun seurataan Topia samaan aikaan, niin todetaan vielä se, että voitte ottaa vähän mallia siitä, että näin helposti se käy tuo perinteisen hiihtoon erittäin tyylikkäästi. Me palaamme takaisin tänne Paloheinään vielä siinä noin 11.49, mutta tässä välillä otetaan tuoreet nettiuutiset ja sitten Katri Ylander on vielä luvassa. Ja Topi lähti tuonne näköjään metsäsiimeksi, joten palataan takaisin, kun aika koittaa. Damn.